Herätys, ihanaiseni. Nouskaa ja loistakaa. On taas uusi päivä ja puolilaisten maailmassa on rauha. Mutta ei ole kauan. Voi katsokaa nyt noita. Nykäisen vain pikkunarusta ja heidän koko maailmaansa vavisuttaa kaos. Loistokas kaos. Ja voisiko olla täydellisempää kuin tämä? Jalosukuinen prinssi, korvaamaton aarre ja pimeäsieluinen varas. Oi, tästä tulee tosi hauskaa. Ketos, tiedät mitä tehdä. Leikki alkakoon!